Mä luulen, että se olisi ampunut tuolta ikkunasta jostain takaa piipusta. Niin piip... Vaiko silleen vähän piipua, onko piipussa kettä? Eli siellä ei oo kettä. Mutta on ikkunat, mä oon mietin, että... Lähetään. Kun sä kato ampu mua johonkin tänne, saatana ensin. Joo. Ei, mutta ku... Joo, mä spottasin ne. Mä spottasin, ne on tuolla talo. Tuolla ikkunoissa joo. Mä spottasin. Okei. Okay. Ammu jos pystyt. Toi. Tuli ihan varpaa. Mä kiinnittää huomioon. Elektrossa niinkö? No mä lähden täältä Tsernosta, en mä tiedä selviks mä hengis, mut... Pitäis. Mä vielä pyörin mäli tässä sitten raalla, että ne yrittää mua ammua. Mä oon täällä talossa sisällä, no. Missä ne on. Mee vaan. Mä oon houkutuslintuna tässä raalla. Ei kyllä kuulin, mutta kun mä tulin tänne. Minua pelottaa. Sinne päin tulee kaksi äijä. Ei kun se on zombi toisen äijän perässä. Mä näen yhden niistä. Rantaan päin tuli tuota rantaa. Mä näen yhden, se katsoo tuohon ikkunan tai ovelle. Mä... Vähän härnäilen niitä. Sain tässä toisen. Hyvä. I think you didn't expect this one, but we're on a mission, guys, and you're part of it now. Voiko ne ampuu vaan? Mä diikon sillä. No johan on. Toinen alhaalla. Niin. I said that your guys are part of my problem. And... I think you guys are done. Apua joku ampuu. Joo vittu. Mua ammutti. Ha? Eikö mihin tää on? Mä koitan jos mä pääsen munkin arjelle vielä. Sen verran mä osasin, että se askoassa ne siirty. Joo. Ei kettää siinä. Kai se nyt piirtää, kun vähän zoomaa. Ei piirin. Eikö? Jop. Tää huonompi kone, vanhempi kone. No on se mullakin aika vanha paska tämä. Juu, mä löysin. Miten tänne? Ketä tässä talossa? Joo, tässä justi se joo. Hey, buttfuck, we can see you there. Surprised, motherfucker! Mä otan pois. Okei. Okay. Kiitän. Mitä? Ketä sä olet striimistä? Tarve pää pois. No, Foxy! Foxy tappo. Foxy! Eikö minä halusin? Mä oon tässä satamassa jo. Mä oon SKS:ssä sulla kannussa. Joo. Ja menit jotenkin sataan. Jaa, siinä. Ooni. Nyt mä löysin ei. Mikä hei sun nimi on tuolla striimissä? Mitä sä yrittänyt katella noita, että näkyy? Ei mulla oo Steve tai Twitch-käyttäjä. Pakko olla, jos sä tänne löydät. Pädi meni sinne sitä sataa. Mä löysin sen jätkän taas. Et sä muuten kattois tota noin, et sä ei siellä pysty kommentoimaan. Sano nyt vaikka mikä sun Twitch-nimi on. Ei se haittaa yhtään mitään. Tässä isolla halua. Pääset joskus se pellailee meidän kanssa. Joo. Ihkomme. Moi mitto. No.
Millä sä olisit päässyt kattomaan nyt, jos sä olet itse nimeä? No, kyllä se pitkin kun katsoi ihminen. Täällä huutaa. Älä nyt hei oikeesti. Mä olisin tässä öljytynnyri päällä. No lähti tajuu, nyt paikataan. Onko sä tota paikkaa? Tuolta se ääni. Paikkaa sua. Etkä nyt ampuu. Tossa on joku toinen respawn. Onks toi pekesää? Joo, se on mei. Onks sun jalat ehjät? Mä hukkasin nyt taas. On mulla hyvä suuntaan vaihtaa. Pystytkö sä kävelee? Et. Mitä se jaloilla tekee? Ryömit vaan niin perkelee. Eikö se oo hyvä no? Niin se tässä. Ei, tää ei oo Esa. Tää ei oo Esa. Safkoja. Missä nää on? Juu. Mä droppailen tätä tohon. Mä tuhlasin nyt mun viimeiset systeemit suhuun. Mä haluaisin kyllä tietää sun Twitch-käyttäjä. Ei tajua olla kyllä 18 toi. Joo kyllä mä sen tiedä pystyy kattoo, mutta mä oon mietitty tää silti. Mä oon mietitty tää silti tosi paljon. Mä voisin ottaa lonku. Joo. Vielä hetki. Haluatko sä ton pistolin takaa? Tai et sun kannattais tehdä semmonen, mä vois joskus pääsit pelaa meidän kanssa. Tai se ei sitten hyödytä mitään, että sä etit meitä täällä näin. Kun me jätetään toimintaa. Katoks sä selkä? Joo, se näköjään pukaa vähän. Mä en pysty aukaseen enemmän. Älä ammio vai. Oota mä droppaa tuon longhorn. Teppe, katoks sä selkä? Joo. No jos sä tekisit käyttäjä, niin mikä se nimi olis? I'm starving, äijä vaan pukelta. Varmaan sama kuin mun pelaaja. No, killeri. Tulee SKS okay. Tuolta Floresta. Onko sulla Steam? Mikä sun Steam-nikki on? Joo, okei. Okay. Pitäis okay. Pystyä ammuskelemaan. Mut... Onks sä niinku etsimässä täällä meitä tappaakseen meitä vai onks sulla kavereita täällä kans? Ei. Vaan mulla on kavereita täällä, mut ne on tuolla elektrossa, mut mä oon yritetty lootia. Okei, okei. Okay. Mut te ette oo yrittäis tulla tappaa meitä kumminkaan, ettekä pillaamaan meidän reissua, eikö niin? Ei. Okei, okay, hyvä. Tää tästä itsellesi vähän tavaraa mukaan. Nyt ette sit oikeesti ammu sitä. En oo ampumassakaan. Mä katon tän junan. Kohan sä niillä pärjää elektrosaakka, siinä on täys pullo vettä ja vähän sapuskaa. Ja tulitikut jos tulee kylmä. Kiitos. Ei mitään. No, katsellaan. Joo, moro.